Aikuisia suomalaisista reilusti yli puolet on ylipainoisia ja noin viidennes lihavia. Painohan kertyy valitettavasti pikkuhiljaa ja siksi on aika vaikea huomata sen aiheuttamia haittoja alkuvaiheessaan. Mutta toki liikapaino haittaa liikkumista, voi aiheuttaa selkävaivoja ja esimerkiksi polven nivelrikkoa. Sairauksista tyypin 2 diabetes eli aikuistyypin diabetes on tärkein sairaus, mitä lihavuus voi aiheuttaa, kohottaa verenpainetta, sekoittaa verenrasva-arvoja, eli nostaa kolesterolia, ja nämähän altistavat valtimosairauksille, kuten esimerkiksi sydäninfarktille. Ylipaino ja liikapainon hoidossa ruokavaliomuutokset ovat tärkein asia, esimerkiksi tämä lautasmalli. Sitä kannattaa soveltaa. Liikunta yksinään on huono laihduttaja, koska harvoin jaksamme liikkua tuntikausia, että energiankulutus selkeästi lisääntyisi. Mutta liikunnalla on edullisia vaikutuksia aineenvaihduntaan ja toimintakykyyn.